No niin, tervehdys. Eli tervetuloa koronan jälkeiseen aikaan ja meidän... Tai saaksit tästä mitään selvää? Ottakaa hetki. Näin. Eli tervehdys. Tervetuloa koronan jälkeiseen kevätsarjaan, joka jatkuu nyt sitten meillä kesäsarjana. Ja se nyt muuttuu siinä mielessä, tässä on mun partnerini Tero Myöhänen. Eli me vedetään taas kahdestaan näitä Dynamon Mystery Dynamo Theater 303 leffakerhoja tässä kesällä. Muutamia muutoksia on tullut. Eli aloitusaika on kello 19. Silloin avataan ovet. Ja 19.30 aloitetaan leffan katsominen nyt ensimmäisillä kerroilla, eli tämän viikon keskiviikkona ja torstaina. Niin meillä on lyhyt elokuva alkuun ja aloitetaan sillä lyhyt elokuvalla ja sitten heti sen jälkeen illan varsinainen leffa. Sitten elokuvan jälkeen, niin kuin tavalliseen tapaan on ollut, niin pidetään lyhyt keskustelutilaisuus, jossa meillä vieraana nyt ainakin lyhyt elokuva ohjaaja keskiviikkona ja torstaina täytyy sitten katsoa, että onko meillä joku toinen vieras. Ja meillähän tulee nyt tämän koronapandemian takia, niin ovet menee kiinni kello 11, eli 10:ltä tulee pilkku, niin varmaan elokuva ohi siinä suurin piirtein 9:30, niin siinä ehditään vielä hyvin pitää se keskustelutilaisuus sitten. Koronan takia meillä on myöskin asiakaspaikkoja vähemmän, eli normaalisti Dynamo-alakertaahan mahtuu 120 henkeä, niin nyt meillä on maksimimäärä 60 henkeä, joka nyt ei sinänsä ole oikein koskaan ollut näiden leffakerrojen suhteen varsinaisesti mikään ongelma. Mutta tiedoksi vaan sitten, että älkää ihmetelkö, jos teitä mahdollisesti käännytetään ovelta, kun yhtäkkiä onkin paikka niin täynnä taas ihmisiä, että sisään ei enää pääse. Onko Terolla tähän jotain sanottavaa? Niin, joo. Sitten koronan ansiosta meillä on täällä sitten myöskin paikalla käsidesiä. Pyritään järjestämään katsomo sillä tavalla, että seurueet saa tietenkin istua yhdessä niin kuin normaalistikin, mutta muuten niin sitten, että saa sen turvavälin siihen katsojaryhmien välille. Ja nyt sitten kesällä niin leffakerho on silleen, että se on joka viikko. Eli joka keskiviikko näytetään elokuva. Nyt poikkeuksena tässä ensimmäisenä viikkona me näytetään keskiviikkoja torstaina, koska me jatketaan siihen, mistä me jäätiin. Ja katsotaan sitten viikko kerrallaan. Leffateatterithan on nyt vielä kiinni, eli toivottavasti tämä täyttää sitten leffaintoilijoiden elokuvien käymispuutteen jollain tavalla. Keksikö Tero tähän vielä jotain lisäsanottavaa? Niin, aivan. Joo. Elokuvina tällä kertaa keskiviikkona on Skifi-elokuvaa kautta kauhuelokuva klassikko Ridley Scottilta. Ridley Scott on ohjannut kohtalaisen määrän melko hyviä elokuvia, mutta minun mielestäni vain kaksi klassikkoa ja hän ohjasi ne molemmat peräkkäin tuolla 80-luvun taitteessa. Ja me näemme nyt niistä klassikoista toisen. Ja sitten torstaina nähdään kyseisen elokuvan jatko-osa, jonka ohjasi James Cameron muutamaa vuotta myöhemmin. Cameronkin on tehnyt jotain hyviä elokuvia. Mutta jälleen kerran niin ihan mun mielestä vaan pari-kolme klassikkoa ja tämäkin elokuva kuuluu näihin klassikoihin. Sisäänpääsy on taas ilmainen. Popcornit, jos niitä saadaan koronan jälkeen, ovat ilmaisia. Meillä on leffan teemaan sopiva drinkki. Tosiaan tulkaa 7 aikaan keskiviikkona ja torstaina paikalle, niin saatte hyvät istumapaikat. Ja sitten nyt, koska korona on syönyt meidän kaikenlaisia tuloja tässä viime aikoina muutenkin, niin me olemme siirtyneet Dynamossa myös
niin sanottuun kansainväliseen rättikauppaan. Eli tuossa alhaalla mä laitan tuohon linkin www.reddyshop.co/dynamo, niin sieltä löytyy T-paitaa, muun muassa tämä kyseinen paita on vähän niin kuin saman tyylin kuin mitä siellä löytyy, mutta tämä on tämä vintage-malli, eli tässä on nämä valkoiset resorit, niin ne on poistettu. On hupparia, on kollegea, on mukia, on julistetta, kestokassia, plus sitten Dynamosta itsestään, nämä ei löydy sieltä nettikaupasta, niin voi ostaa tätä haalarimerkkiä, ja nyt uutena on tullut tämmöinen parilla kympillä irtoava rantapyyhe Dynamo-logoilla. Mut eipä tässä sen kummempia. Vai oliks Terolla vielä jotain? Tero on, tosiaan pitää ton naamarin päällä vaan sen takia, koska hän on varovainen toisin kuin minä. Joo. Mut hei! Tervetuloa paikalle. Peräkkäisinä päivinä kaksi hyvää leffaa. Lyhäriä keskustelua. Vähän rentoa seurustelua ja drinkkejä ja kaljaa. Tervetuloa. Nähdään.